Tänään mä paljastan yhden taikurien suuren salaisuuden. Joskus ennen temppua mä piirrän tähän korttipakan koteloon tällaisen pienen oven. Ja tää pitää tehdä sit salaa, ettei katsojat näe. Ja kun otetaan kortit pois pakasta, täältä voidaan valita yksi kortti ja tänään valitaan vaikka patarouva. Kun laitetaan kortit takaisin pakkaan, patarouva laitetaan oikeasti pakan pohjalle. Ja nyt mun ei tarvi edes katsoa sitä vielä, koska mulla on täällä tää pieni ovi. Me voidaan se ovi avata ja huomataan, että hei, sun kortti on patarouva. Mutta jos joku vähän epäilee, että hei, sulla oli varmaan siinä joku juttu tässä pakassa. Me voidaan äkkiä pyyhkäistä tää ovi. Ja nyt ei ole mitään löydettävää. Mitä ihmettä?